talven aikana ollaan tehty tosiaan tietenkin paljon liikennejärjestelyjä, jotka mahdollistaa töitä. Tosi paljon kunnallistekniikkaa maan alla, uusittu sadevesiviemäreitä vastaamaan paremmin muun muassa lisääntyviä sateita ja ilmastonmuutosta. Sen lisäksi monenlaisia pohjarakennustöitä, jotka on aika meluavia toki ja niitä vielä jatkuu, eli erilaisia paaluja ja tukiseiniä tuonne maan sisään, jotka sitten mahdollistaa niin kuin muun muassa siltojen rakentamista ja tietysti sitä maanalaista verkostoa niin sähkön, kaukolämmön kuin veden osalta. Ja Näkin silta, joka yhdistää tuon Merihaan tuosta Sörnäisten rantatien yli tähän Hakaniemen alueeseen, niin saatu purettua se vanha silta ja uutta siltaa päästään nyt sitten aloittaa siihen paikalle. Eli ne työt on alkamassa ja tarkoitus olisi tämän vuoden aikana saada se uusi silta rakennettua ja sitten taustalla näkyvä Hakaniemen silta niin alkaa olla tiensä päässä. Eli se vaatisi mielettömän peruskorjauksen ja jopa on niin kuin järkevämpää uusi koko silta taloudellisistakin syistä. Mutta samalla siinä sitten mahdollistetaan paljon laadukkaampaa katuympäristöä tähän ja sen siltatyöt pääsee alkamaan. Me haetaan tähän hankkeelle kansainvälisten infrahankkeiden vastuullisuussertifiointia nimeltään CEQAL, ja se tarkoittaa muun muassa vähäpäästöisiä laitteita ja polttoaineita täällä työmaalla ja monenlaisia muita asioita vastuullisuuden piirissä niin ympäristön osalta kuin eettisestä näkökulmasta, ja esimerkiksi viestintä on yksi tärkeä osa sitä. Tässä rakennetaan Suomen pisintä siltaa, pituudeltaan vähän reilut 1,2 kilometriä, ja silta tulee sijoittumaan Kruunuvuoren ja Korkeasaaren väliselle merialueelle. Mitä nyt ollaan tässä puolen vuoden aikana saatu rakennettua, on työsiltaa tästä Kruunuvuoren rannasta Luodoille noin 600 metriä, ja myöskin Palosaaresta ollaan aloitettu työsillan rakentaminen, mutta työsillat eivät tule kohtaamaan toisiaan, että siihen väliin jää reilun kokoinen veneluaukko. Tähän Kruunuvuoren siltaan liittyy hyvin näyttävästi tämä keskimmäinen pyloni. Kokonaiskorkeutta pylonilla tulee olemaan 144 metriä ja syvimmillään lähdetään tuolta noin 10 metrin syvyydestä meren pohjasta. Ja huippu tulee olemaan tuolla 135 metrin korkeudessa, eli metrin matalempi kuin Kalasataman tornit. Ympäristöasiat näyttelee tällä hankkeella hyvin suurta roolia. Tässä otetaan muun muassa huomioon lintujen pesimäajat ja alueet. Töitä ei tehdä huhtikuun alun ja kesäkuun lopun välisenä aikana ollenkaan, että sillä turvataan lintujen pesimärauha. Ja toinen merkittävä tauko on sitten tuossa elokuun puolesta välistä syyskuun loppuun, jolloin ei tehdä myöskään vedenalaisia töitä, esim. Paalutuksia. Tällä toimenpiteellä turvataan meritaimenen nousu tuonne Vantaanjoelle ja sitä kautta Longinojan kutualueille ja muillekin kutualueille. Korkeasaaren kävijöiden turvallisuutta ollaan huomioitu sillä tavalla, että sinne ollaan rakennettu erillinen silta, jolla saadaan Korkeasaaren kävijät ja työmaan liikenne eri tasoon. Vuonna 2021 aloitettiin rakentamaan täällä Kruunuvuoren rannassa ja tarkemmin ottaen tuolla Koirasaarentien länsipäässä. Ja sinne rakensimme katu- ja kunnallistekniikkaa tulevaa raitiotietä varten. Täällä sitten olisi tarkoitus nyt aloittaa keväällä raitiotien rakentaminen tähän Haakkonilahden kadulle, Mirandan kadulle ja Stansvikin rantakadulle. Ja sitten sinne tulee päätepysäkki tuonne Laajasalon tielle myöskin. Sen lisäksi sitten kun tuonne Korkeasaaren alueelle Silta KU rakentaa sillan, rakennamme sitten sinne tulevan raitiotien ja sitten Korkeasaaren pintarakenteet myöskin.